Buenas tardes, everybody! Nyt, kun olen viime aikoina tutustunut SuomiTuben saloihin ja tehnyt tärkeää tutkimusta viimeisimmistä kuumista trendeistä, opin, että festarivideot ovat suosittuja näin kesäaikaan. Ja koska minä, jos joku, olen trendikäs, hyppään siis tämänkin paska-aallon harjalle ratsastamaan, tekemällä pienen kulttuuriteon ja sivistämällä teitä tänään festivaalitapahtumasta, joka on hyvin lähellä omaa sydäntäni. Elikkä Kotkan meripäivät. Ei se ole! Se on... Se ei ole saari! Kotka on nimenä hämäävä tälle satamakaupungille, sillä kotkia sieltä on vaikea löytää, mutta vittumaisia roskaruokatähteistä turvaneita lohkeja ja ihmisiä löytyy sitäkin enemmän. Kotkan juodellista löytyy lähinnä vain viestejä siitä, kuinka Kotka on paskapaikka asua, ja siellä jyllää vain paskapuhe sekä sisäsiittoisuus. Mutta jos ulkopaikkakuntalainen mainitsee asiasta, häntä pyydetään kohteliaasti painumaan vittuun. Tai vielä pahempaa, Kouvolaan. Useimmilla suomalaisilla ei siis ole paljon syytä eksyä Kotkaan, jolle ei tahdo nähdä, kuinka kituvat kalat lilluvat eksklusiivisesti näytellä Maretariumissa. Tai kuinka yleistä paheksuntaa aiheuttavat teinit pyörivät ympäri kauppakeskuspasaatia kuin puolukka pillussa. Kuinka se nuoriso kehtaa? Eikö heidän pitäisi olla kotona kirjoittamassa tappouhkauksia kommenttipalstoille niin kuin me kunnon kansalaiset teemme? On kuitenkin yksi kerran vuodessa tapahtuva puoliviikkoinen, milloin jotain mystistä tapahtuu tässä kaupungissa. Sillä heinäkuun lopulla Kotka täyttyy ihmisistä kuin zombi-invaasion runtelemana Kotkan meripäivien johdosta. Mikä vitun Kotkan meripäivät? Never heard! Kuka siellä muka käy? Ei juuri kukaan. Paitsi esimerkiksi rapiat 230 000 ihmistä vuonna 2018. Mikäli kaipaatte hieman lisää perspektiiviä siihen, kuinka iso luku tämä on, esimerkiksi Ruisrockissa kävi yli puolet vähemmän väkeä samana vuonna, joten mistään 15 hengen pihatalkoista ei ole kyse, muuten kuin ehkä laadullisesti. Paperilla Kotkan meripäivät markkinoi itseään elämysmatkana satamakaupungin kauniisiin maisemiin, jossa esiintyy erilaisia artisteja ja löytyy jos jonkinlaista aktiviteettia ja katuruokaa. Eli toisin sanoen, Kotkan meripäivät on se hienoa pukun pukeutunut kohtelias herrasmies, joka ympäri kääntyessään tuo näkökenttään paljaat perskannikat, joiden välistä roikkuu geisha-kuulia. Sillä meripäivissä on monelle kyse ihan jostain muusta kuin viattomasta laivojen töllöttelystä ja kojuilla möllöttelystä. Sanonta kuuluu, että yksi kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, joten tässä hieman paikkaa pitävämpi kuva vuosien takaa siitä, mitä on luvassa. Teinkin hieman omaa kenttätutkimustani Kotkan jodelissa ja kysyin, mikä on parasta Kotkan meripäivissä. Ensimmäinen asiantuntija lausunto saatiin jo minuuttien sisällä, ja se kuuluu seuraavasti. Kusinen pillu. Turisteille vielä mainittakoon, että jos kysytte paikallisilta tietä, varautukaa myös se vahtosuiseen valistukseen paikallisesta herkusta, eli possosta, joka on kuin Jeesuksen toinen tuleminen kasvoillesi, tai siitä, kuinka kauniita puistoja Kotkassa onkaan. Kumpikin näistä asioista teknisesti pitää paikkansa, mutta liikaa on liikaa. Vai onko? Ei ainakaan jos alkoholista puhutaan, sillä kuten olettaa saattaa tällä läträtäisen tärpätin kanssa sen verran kosteasti, että tulee ihan vesipuisto serana mieleen. Jos sillä käytettäisiin veden sijasta sitä halvinta pirkka-olutta ja kaikkella haisisi kusi. Ja tietysti nimi vaihdettaisiin isoon puistoon, tai vaihtoehtoisesti klassisen musiikin ystäville, Sibeliuspuistoon. Mutta mitä nämä kaikki ihmiset oikein odottavat? Jumalaa? Jeesusta? Ilkka Vainiota? Ennen kuin tämä kaikki sekoilu voi alkaa, on perinteinen myös pällistellä kaupungin halkimatkaavaa jokavuotista meripäiväparaatia, josta löytyy ihan kaikkea, mitä toivoa saattaa. Myös furreja on ajateltu. Tämä paraati toimii useimmille lähinnä vain lähtölaukauksena sille, että saa vihdoinkin alkaa kunnolla ryyppäämään. Sillä eihän tässä kohtaa olla kuin vasta 2 promillen kännissä. Onhan tähän aikaan vielä lapsiakin paikalla. Kehotankin pitämään mielessä myös perheen pienimmät, kun astutte tähän kusenhajuiseen karnevaaliin mukaan. Sillä vaikka lapsille onkin olemassa ihan omat lasten meripäivät aktiviteetteineen, joka on ainut kolkka, missä se kaljateltta toistaiseksi puuttuu, nousee silti humalaisen kuseksivan ukon ryppyisen peniksen havainnon todennäköisyys prosenteissa normaalista noin 300. Joten miettisin 2 kertaa, kuinka paljon niiden meripäivämilfeen takia kannattaa tässä vaiheessa oman lapsen mielenterveyden kustannuksella sijoittaa. Meidän pitää aina totella äitiä! Vaikka ankara ryyppääminen onkin suurimmalle osalle se pääaktiviteetti tämän puoliviikkoisen aikana, on välillä myös syötävä. Ehkä.
Mikäli haluaa haista mahdollisimman paljon paskalle ennen kuin tunkee kielessä sen uuden tuttavuuden nielurisoihin, jonka kanssa katseet kohtasivat pajamajoilla, kannattaa vetää lautasellinen muikkuja valkosipulisoossilla. Nämä maukkaat rasvapaistelut pikkumulkerot kallistuvat hinnaltaan joka vuosi, mutta eihän näin monen luontokappaleen elämää pysty rahassa mittaamaankaan. Eihän. Tietenkin 3-4 päivän tiukalla ryyppäyksellä on myös varjopuolensa. Tyttöystävän vaapuessa takaisin tuttuja tapaamasta hän saattaa haista muikulta tai mulkulta. Kumpikin on näiden olosuhteiden alla yhtä epäilyttävää. Kun päivien marinoituneet punoittavat sekopäät saavat tarpeekseen siitä yhdestä pyörivästä laitteesta, jossa soi pelimies ripiitillä kuin kiiras tulessa, he lähtevät vuorostaan kadulle pyörimään ja öyhöttämään. Kun näin helvetin monta rapsakan rapeaa känniläistä kokoontuu yhdessä perseilemään, sitä välillä sattuu ja tapahtuu. Tämä draama siis käsikirjoittaa itsensä. Sillä näillä kyseisillä festareilla kysymys, tuleeko täällä nyt suukosta vai puukosta, ei ole vain naseva letkautus, vaan ihan realistinen huolenaihe, koska molempia tapahtuu vuosittain. Ja siitä Kotkan meripäivässä onkin juuri kyse. Koskaan ei tiedä mitä tapahtuu. Lähinnä siitä syystä, että taas meni vähintään 2 koppaa kaljaa. Kotkan meripäivät. Kosteampi kuin meri ja suolaisempi kuin merimiehen kulli. Tulehan sinäkin ensi vuonna.